Jellona on tämmöinen kesän merkki ja kesän kuningas. Joo, joo. Leijonilla on kanssa ollut vähän niin kuin silleen ehkä pientä haavojen nuolemista ja itseluottamuksen kanssa on saattanut olla jo jonkinlaisia ongelmia, että kun toi, sitä ollaan oltu vähän niin kuin paineisessa asemassa, mutta katsotaan kuinka tämä kesä nyt tästä sitten sujuu. Niin, täällä on tietysti jos mietitään nyt ihan kesäkuuta, niin noi on noi isot planeetat ja sitten tämä Neptunus ja Mars, kun ne paukuttaa kvinkunssia jodia, ihan Jumalan sormea tonne leijonan napaan. Niin, tökkii. Tökkii vähän, että se on, jos sitä niin kuin jotenkin ajattelee, että minkä tyyppinen se leijonalle on, niin se on niin kuin tehokkaasti sisältä käsin ohjattu. Etenkin tosiaan toi kesäkuu. Sellainen, jossa mun mielestä se tietyllä tavalla sopii leijonalle, että voi luottaa siihen, mitä tapahtuu, voi luottaa siihen, mitä itse tekee. Ja se on vaikea poiketa siltä polulta, koska jodi on semmoinen, se Jumalan sormi on semmoinen, että tässä on tietyt jutut määrätty sulle hoidettavaksi, hoitele ne. Joo, ja sitä käsihän se tulee. Aivan. Ja sitä korostaa mun mielestä. Niin kuin korostaa se, että kesäkuussa toi Saturnus paukkuu tuonne oppositiomerkkiin, tuonne vesimieheen, että mä niin kuin jotenkin tykkään tosta. Että se tekee siitä sellaista niin kuin merkittävää. Joo. Ja merkityksellistä tietysti samalla. Että niin, mä uskon, että se tekee sen ehkä sisäisesti niin kuin helpommaksi, jos sulla on vähänkin se kanava auki. Ja pyrit niin kuin siihen, että ymmärrät asioita omassa elämässä vähän laajemmin. Niin mä uskon, että huomaa ja huomaa sellaisia merkkejä, että tässä on ihan tietty järki. Että vaikka tämä ei olisi nyt ihan niin maailman helpointa aina, niin tässä on nyt niin kuin vaan joku järki. Joo, tuohon pakko sanoa, tuohon tuli semmoinen oivallus, että tämä on tosissaan. Niin tämä on erittäin merkityksellistä aikaa, että voisi jotenkin tulee vähän semmoinen tunnelma, että tämä saattaa olla koko vuoden semmoinen kovin juttu, joka sieltä tavallaan ilmaisee itsensä tuossa kesäkuun aikana. Että ikään kuin semmoinen paine, että hoidappas nyt tämä juttu kuntoon ja katsot, että mitä sieltä sitten oikein. Mihin se sitten vie, niin. Koska... Sä nimenomaan... jotenkin nappasit mun ajatuksia. No, mutta joo. Se on, ja siitä nimenomaan just kesäkuussa, kun se Mars tekee tuon jodin oikein niin kuin tuliseksi siitä vielä, takaisin niin. Sillä tavalla aktivoi sen. Ja heinäkuussa sitten se taas niin kuin toimii vähän vapaammin jo. Aika paljon. Niin kuin ulospäin. Joo, niin. Kyllä siis toi niin kuin Marsin siirtyminen tonne Oinaaseen niin auttaa leijonia varmaan ihan huikeen paljon. Kylmät väreet, koska sinnehän tulee sitten toi Marsin ja Veenuksen, Marsin kolmi ja Veenuksen sekstiili, että niiden keskinäinen kulmahan on ihan suorastaan semmoinen mieletön. Joo, siis tosi hyvä leijonan kannalta, että joo. mun mielestä tosiaan toi heinäkuu näyttää niin kuin sellaiselta, että jos toi kesäkuu on ehkä vähän raskas, mutta merkityksellinen, niin tuossa voi niinku vähän hengittää vapaammin ja lähteä liikkeelle sillä lailla. Ja sieltä saattaa poikia ihan mitä hyvänsä, niin kuin romantiikkarintamalla ja muuta. Kyllä. Että siinä onkin kuviot kunnon. Kesäkuussa fokus kohdalleen ja heinäkuussa se sitten sujuu. Joo, kyllä. Joo, lyhyesti näin. Kyllä, sillä lailla mennään. Että se, siinä mielessä leijonien on hyvä niin kuin tutkia sitä, että toimiiko tämä astrologia merkille, kuinka hyvin se toimii. Nämä on niin, siinä mielessä hyvin eri tuntuset kesäkuu ja heinäkuu. Niin. Vetäisi oma päätelmä sitten, että menikö se tolleen. Hyvä. Yes. No niin, hei. Hyvää matkaa leijonat vaan tähän kesään. Yes.